Ai morjesta. Joo, kuulkaas, tässä on tämmönen yksi meikäläisen tekemä aparaatti. Mä tällä mittaan tuosta kehältä, että paljonko siinä on heittoa. Juu, tää on se terä, mikä oli siinä lyhyen mäntytukin sahussa, otti lämpöä. Ja tästä on nyt koittanut etsiä vikaa sitten, että mikä tässä terässä mättää. Ja oikein selvää vikaa ja en ole löytänyt. Ei vaan ole löytänyt. Ja mutta selvityksiä he jatketaan. Mutta tähän väliin nyt tehdään semmoinen juttu, että tuossa menneellä viikolla niin sahasin semmoisen tervalevän tyvitukin. Ja katsotaan kuinka se meni. Pistetään video pyöriin.
Tässä oli sitten sahuun saldo sitten. Yhä komiat lankut tuli. Tässä melkein tanssiksi voisi pistää. Mä en tiedä tällä iällä kyllä tanssimista. Taitaa olla vähän toinen otkeus jo kadonnut, mutta täytyykö siinä niin notkea olla. Mutta hei, näihin lautoihin tai lankkuihin. 5 kappaletta mahdottoman komiaa leveitä lankkua. Kyllä täytyy myöntää, että vähän tuli rotankoloa, kun jouduin moottorisahalla aukaisemaan, kun ei terä riittänyt. Mutta sitä saatiin, mitä tavoiteltiin. Eli kun suoraan läpi sahattiin, niin sieltä sisältähän tulee sitten oksakuvioa sun muuta. Eli haluttiin elävyyttä näihin. Kyllähän nämä komia. Näistä tulee meinaan ihan mahdottoman hienot saunanlauteet vaikka. Ei muuta kuin siihen vaan 2 lankkua rinnakkain, siihen pyllyä ja vettä kiukaalle, niin kyllä hautuu komeeksi. Mutta hei, tämmönen sahuu tällä kertaa ja ensi kerralla taas joku muut mutkapuut. Se on morjesta.